Jaha, sepä ois Unnukalle lähtö ja kuhajikittelyhomma. Käydään ekana heittämässä poika tuohon motonetille töihin ja sitten käydään itse mestari hakemassa tuosta kaupungista näyttämään, miten se homma toimii. Nyt pitäisi kaikki olla. Vapaa löytyy, niitä ei ole kuin yksi. Jikilaukku. Vähän eväitä. Kylmäboksi. Siellä on tuota viime yönä jäävytettyjä 1,5 litran limppapulloja. No sen tiedän jo heti, että neliskanttiset olisi parempia. Parempia tuota ja ne ei tuolla kolisi silleen. Ja vaikka kuhaa säikkyy. Mutta palaillahan kohta. No niin, hashtag motonet käyty ja nyt lähdetään hakemaan se Matti. Kalastusmestari. Keli on varmaan ihan jees. Puolipilvinen. Puolipilvinen ja pikkusen on luvannut kovempia tuulia ainakin kuin mitä viimeksi. Että viimeksi oli aika lailla pläkää. Oli aika ihanteellista kyllä kalastella. Mutta toisaalta kuulemma tämmönen pien tuuli on parempi. Tiedäpä sitä sitten. Mestari odottaa, ei vittu. Tää varmaan käyvät tuossa kääntämässä auto ympäri. Aamuyö odotettu. Ihan selvästi. Jonkunlainen leiri oli tuossa pystyssä. No mä etten, tuohon tuli kuule tähän ruokalaan. Niin. Mutta kun ei halunnut sääkää tästä. Rusakko. Niin. Tänään. Olikos koira siinä? Ei, sisällähän se on. Ei lähtenä perään. Minä sinua auttelin, kun sinä sanot, kato, että minä sitten rupesin miettimään, kato, että kun sanot se ajaa. Mm. Että ennen 6. Että jumalauta, että 3 tuntia ennen motonetin aukeamista. Joo, Jere, mä näen siihen töihin. Ai ennen 6. Niin, 6 mä näen, aina. Tää ei muuten mahu näin tää. On tuossa takapenkillä varmaan. Mä en kato toisin päin. Nyt se menee kiinni. Pannaanko tonne kielen? No niin. Mä napista näin. Napista. Näissä kalliimmissa vehkissä. Halapa tämä oli. Niin ja helpottaa. Kyllä. Liikkumista. Heti vauhta siivuus on. No se on. Se ei oo päivinä kerran. Se tää on käärtti. Ai joo. Se on jiki. Joo. Arvotamaa. Täällä on sulle eväät piirakoita vielä mitäksi. Kiki. Ai minä luulin, että sulla on joku märännys. Kiki. Jaa. Heti lähti kato niin kone starttailemaan. Heti ajattelin, kun tommonen pehme, että sillä on joku saatana lihallergi on ollut useamman päivän. Tuo oli kyllä hyvä, kun tarttu sen. Niin olko. Nimimerkillä kokemusta on. Onko? Keskituhosta kelleelle vielä tuossa. Aavikin on nyt vähän helpommin suojella. Tähän pitää jo heti käynnissä vaihtaa uusi.
sikiitty tämä ase raadeltu malli. Mistä tiedät, ottaako enesi? Alas niin ei katkes. Tääkin kääntää tuossa tonne kummatkin. Niin. Kato joku oksa nousuu tuolta. Nousko tuot tuolla perässä? Ai joo. Totta on näitä etikoita. Minä otin tuota hyttyspoikasta mukaan. Minä en otta. Minä oot lahjan kävijänä. Mä oon yrittänyt antaa. Siellä on miehelle pihin. Tuohon kieltä. Noin päin ja tuo haavutetaan tuolta noin. Täällä on sinunkin kylmiä. Ei se mitään. Kato, kun rupes se ranta haisemaan. Kun... Niin on, kuplii oikein tuo. Onpa karmea enemmän. Joku otsa, kato noussu. Ihan hirveä limu. Kyllä. Kyllä rapulla osa kyllä vois startata tuota. En tuo haise ees pahaa. Sinä et ees tiedä näköjään, mikä haise on pahaa. Tää itelle ne jikitaulut saatana kun kehtos. Mitä on jikitaulut? Semmoset kato, mihinkä tos laittu näitä jikiä roottumaan. Niin joo. Sitten kato ku... Se voi toisenlainen päivä olla tästä sitten tulossa kuin mitä... Eikö se tämä ei ole tuossa meidän mesta? Joo. Minä en ole tykännyt tästä patista, minä en ole silleen tykännyt niin kuin niin sanotusti ikinä. Tuolla lokkikaartta. Ja se on ollut eilinkaan niillä suunnattu. Tuota. Kehuvat ylivoimaisesti paras viehe. Näytä lähemmäs. Kuulemma. Mutta en ole ikinä saanut yhtä kalaa. 3 vuotta on heikten. No niin, nyt se on niinku taistelut valmis. Että hirmukko vaan luotto on vehkeksi. Tuo on kyllä laajo. No. No niin.
siihen ottaa eka heitä. Ei niä mitään. Tässä on lasit. Miten sitä on muuta täällä? Paljonko tässä on vettä? Tässä on 7,2. Se nousee tuohon 5 metriä, 4 metriä. Ilmoitetaan, että on, niin mulla on kato puuttu yhdestä renkasta siihen. Onko siinä kaloja alla vielä? Piirtää se tuonne viivoja. On ihan pohjassakin nyt nousua pohjasta ylöspäin. Limmanko heittäminen ei ole. Tuo viimeksi se haukin vei, niin kato minä vaan pujotin. Niin, niin. Heittäminen, kun yhdestä vapaarenkaasta puuttu kokonaan siihen. Koska se vaikuttaa jotain. Voi. Ahvenia on 300 metrissä. Joo. En tiedä minkä kokoisia on. Onko etelä tuuli? Aika lähellä. Voisi näyttää kamerilla, että kyllä siellä jotain tavaroa liikkuu siellä. Ei välttämättä sinne asti kyllä jaksa tuossa niin laaja kuva, mutta onhan tuossa tavaroa. On kyllä siistin näköinen tuo. Ei ole noin isoa näyttöä tottunut tuijottelemaan muuta kuin vanhojen luota, joten pieniä näyttöjä. On siinä talo. Mihinkä se vaan on? Lähdetään tuolle toiselle patiin. Nimittäin tuommoinen määrä on kalaa, jos se on yhtään otilla se kala, niin se kyllä ottaa. Ei se niinku... Että siitä joku ottaa aina, mutta nämä on varmaan sen verran pientä kaloa, että tuota... Ja vähän... Itellä ainakin niin iso. Rojuut on vähän niin kuin liian iso. Niin. Nyt pitäisi olla kasvava kuu, eikö se ole? Miten se on? Mahdollisesti. No se meni tuossa 8,8 tyyntyi vesi, niin tuli ihan tyyhjä. Joo, silloin ei ehkä tuonne tähän jää. Ei, jatketaan silloin mennä suoraan tuonne seuraavaan rintaaksi. Otetaan se 6-3 metriä se niin, tuossa. Niin, paljon nopeampi on vielä tuo ihan. Mukavampi, niin, kevyellä painolla. Niin, ja mitä kevyempi paino periaatteessa, niin sen parempi. Niin, herkempi. Tänne vaihdetaan tuota, tässä ajon aikana vaihdetaan tuota, sinulla on tuommoinen fräike, ja minä laitan Aniksella haastin tänne tämmösen muun. Onko sopivassa tuota asia? On, on. Mulla on nää jekit täällä jäissä, tää on kuulemma uusi tuota. Niin, se on uusi. Niin. Vaatii ehdottomasti jäähdytyksen. Täällä on muuten sullekin tuo. Joo. Laitetaan tuommoinen luomu sinne. Ei se nyt ei mitään eroa oo. Hop! Luomusia Jere osti kanssa. Niin ne on ihan ja tämmösiä. Se on 20. Niin. Eli 14. Vai 14 sijaan. Meitä kannattaa lyhennellä. Ei kannattaa. 4 tuumaa, 4 0 koukkua. Aamulla. Siinä on kato tuota
pitänyt aina, jos jotain sattuu jollekin. Niin, kyllä, kyllä. Niin, niin ollut aina pari sen takia, että jos joku tarvii. Tuo, mikä olisi hyvää kanssa, niin tuo metrokortisoni. Sitten jos pistää joku ampuja, niin kaulaan tai muulle ajella. Kyllä. Tai sokeripaloja ainakin, siihen saapii imeytettyä sen ampiisen myrkys. Se muuttuu ihan ruusaksi. Hyvää kanssa. Viina. Ei. Puukon perä. Niin, niin. Kylmä raapa. Ei, kylmä ai niin, joo, kyllä. Missä se on purru, niin se imö niinku hiiliteräs. Joo, niinku se huokkee. Niin. Huokkeempaa materiaalia. Niin. Mutta sokeripala on, se muuttuu ihan ruskeeksi sitä myrkystä. Se tiiliteräs on nyt, ei kohta koska painaa sitä. Jos ei muut auta, niin sitten pystyy leikkoamaan tuosta raaja irti. Niin, silipas on. Ja pari purana tää huuli. Ja siimala kurissa. Lopuks ei kun ankkuri jalankaan ja menoks. Vittu kun ei oo sitäkään. Pitää laittaa sen verran syvälle, ettei jää piäkelluman pitää. Niin. Se ei tommosessa kakkosen patissa, niin se on riskipeli vielä, että jää just silleen. Niin. Patsi ei oo meikäläisen tappaa tässä ongelma. Pitäis laittaakin silleen, että se on kaalas sen arvossa. Niin. Äänetön lähestyminen. Tällähän se pitääkin. Tuommoinen matala kohta, niin siihen kun jyräyttää tota ja... Ja monta kertaa kaverit on tullut, kato sitten kun minä olen jikittänyt, se on ajanut siihen. Niin. Se takan naapurikin, niin ajanut siihen, kato sitten kovasti. Joo, joo, joo. Ja kysyin, että tuloko kaloja. Niin. Tuli äsken, ei tule enää. Niin. Siinä on jotain kalaa pohjassa, mutta tää tulee meidän heittolinjaan just. On 3-4 sarma A. Kato ois pohjaa tuosta nappaa. Nyt kävi! On hyvä kala. Täällä on puukko. Notke. Onko? Pitää vaihtaa pienempi jiki tuota. Onko pinnassa tuota ahventa sitten laittaa sen lipaan? Varmaan lipa. Moi. Se on peli auki. No kiillä kun käy vaan makkara. Ui jumaliuta, että näet. Nätisti nousu. Pitäis olla toinen onkin leikkinen. Ai jumaliuta, jakuhaala. Tarvitko piihtiä? Ei, tää ei ole mitään. Nyt kävi! On kyllä tuo ainakin omaa silmiä. Siellä on muuten tuo nuija. Mihinkä se on? Molvissi. Joo. Tuossa on kato tuommoinen onki ja täällä on molvissi ja jos haluaa onki, tuossa on pikku tasapaino kiinni. Nää muutama heiton tien vie. Tuommoista ahventa on jo ihan... Nätti kyllä vetää. Jos sä tuut tähän ja häidät semmosen helvetinmoisen ankin. Niin, kyllä. Ne vittu arvo suottamoit. Ei suomalaiset. Tyynellä kelillä onnistuu kun kelluttaa. Periaatteessa tuohan on niinku samanlainen tää tämmönen puolipilvinen keli. Keli on nyttenkin tuota... Luulis ottavan tämmöseen kirkkaaseen kanssa. Mutta ei sitä tiiä.
ihmettelin, kato, kun ei sit tota painu tuo jikipohja. Se varmaan perkele sen kalan suussa. Se oli suussa. Oh, mittakala. Pitääkö vaihtaa minun nyt tuota tuohon väriin? No perhana tiikki. En tiedä. Tää minä jos tätä jatkuu puoleen päivään asti, niin silloin viimeistään vaihtaa. Niin se sitten varmaan on vaihtaa, mutta en minä usko, että se minun tuuri jatkuu niin pitkään. Tässä näitä on. Millä maulla tämä on? Nyt taitaa olla tota muikkuvärin keli. Tai syönti. Tästä näkyy, että se on hyvälaatuinen, kun tuossa kumi, kun se antaa periksi tänne suuhun. Joo. Kato, jos se on liian jäykkä se kumi. Mm. Se sitten kato, kun kuhaa ottaa se hopla. Joo. Se ei kato, jos se on liian jäykkä se kumi, niin se ei tartu. Kato, kun kuhalla yleensä se on sitten suussa, kato näin. Niin, kyllä, kyllä. Että kun se on tarpeeksi retkokka se kumi, sitten myös pelaa se. Oliko se nyt kolmas kuha? Kolmas. Perkele, ei yhtään vielä. Kyllä minä uskon, että tänään tullaan ihan hyvää päivää. Sais vaan itse tuo apinan nyt olkapäältä pois. Heitäpä tuota kallio kohtuun. Viimeksi se antoi siitä ne. Neljäs. Oi perkatila, miksi? Onko mulla oikein kokoinen koukku tossa? Kakkosen koukku. Ai oo. No sen takia se ei vaan... Kolmannolla koukku pitäis. Ai pitäis? Oi helet. Sen takia. Mulla tuossa kolme. Perhana on hyvän kokoinen. Joo. Minkälaisella? Eikö samanlainen vielä? Mitä? Minähän vaan. Kävikö tuossa? Ei perkele, tuo koukku on liian pieni. Saman verran on tullut tärppäjä kuin sulla noita kaloja. Niin. Kaaris pukki, kun se lähettää sieltä sulle niitä viestiä. Tämä ei vasaa. Ootko käyttänyt semmoista viritystä, että tuohon perään laittasit koo, kun niitähän on semmosia... Jos on nihkeempi syönti, niin siellä olisi vielä kolmiharakoukku tuolla perässä, jikin perässä. En rikitä ikinä tää jikin. Saatanan monen työ sitten aina kaatuu niin, niitä kolmea. Niin, kyllä, kooppaa. Kyllä. Persessä asti semmonen. Ei mitään järkeä. Siinä on niinku siinä sitten tulo se, että jos se on alamitta. Niin. Niin sitten se on siellä, niin. Sillä kurku siellä. Kyllä, kyllä. Vereet ulkona. Se on niinku entinen se. Joo. Kala. Ja niitä kun et saa otto. Ihan rehellisesti. Niin. Mutta... Pitää
pitäis pystyä ottamaan se kala, jos se on niin pian. Niin se on, samahan se niinku minkä tahansa saaliin kanssa on tota, että jos autolla ajat, koppelo lentää tuulilassiin ja sehän on sinne jätetty. Jätä. Mitä? Jätä. No niin, kuinka moni jättää? Irti. Tankkeli. Ei jumalauta, kyllä itellä nyt näyttää heikko. Pitäis niinku keskittyä vaan omaan suoritukseen eikä seurata yhtään sivusilmällä tuota. Jatkuvaa kalan nosto. En ota tuo haalta. Meneekö varmalla haalta? No ei, kyllä väristellöö silleen, että en tiedä. Väristellöö. Älä laske anturaa. En laske. En. Se on jalo. Mikäs? Kuha. Pörkatilainen. Päivä käyntiin, saakeli. Se jännä, että tuli noin pinnassa. Se oli, kato, varmasti oli tota... Kato, jumaliuta. Onkohan mittakala? Niin on. Pitäis olla erillinen palveluskunta tähän aina. Ai saa! Aukasemaan tuo luukko. Tuota, meidän sitä poikki, vaan pistät sieltä, kato piduskanne sieltä. No joo, tieltä mä yritin tuota. Ylöspäin. No. Kyllä se aukas. Niin, mutta. Ai jumaliu. Joko lähdetään makkaran paistoon? Voihan me lähteä. Mitäs me vielä hengaa? Ettei mene ryöstökalastuksen puuri. Sairasella saatiin saamme. Ja haukee veikkas mestari. Ei nimittäin, kun sä tulit pinnalle. Niin kyllä. Mut kyllä se minä tunsin. Niinku ihan niinku melko varma olin, että kun noin pinnasta tulo, että haukee. Eiköhän tuo parkko valmistettu varkaamassa vai missä? On varattu. Mulla on semmonen sovellus on, missä näkyy tuota nuo alukset ja sitten niistä tiedät aina. Siinä ei paljon nyt ennen tota veli-venäläisten laivat eikä mitkään muutkaan kyllä seilalle. Että eipähän tuon niitä vieraslajeja. Ootko nähnyt missään niitä? Kato niin semmosia mahdottomia yli jalkapallon kokoisia semmosia jotain lima-otuksia. Ne tulee sen laivan pilssin poistoveen mukana ja pussilla joissakin oli tuota niin ihan valtavia semmosia lima-lettejä. Mutta ei niitä nyt ole. Ei niitä nyt ole. Eiköhän se talavitapa aina sen mikä on ilmaantunut. Ja ei semmosia tarvis kyllä, että ne on, minusta se on haitallinen aina tuo vieraslaji. Kyllä. Aika kyytiä se vettää tyhjillään tuommoinen. Kyllä. Se saattais olla nyt ihan hyvä semmonen tota, tämmönen saira, mikä on tota ahvenperä. Paljonko kello on tähän aikaan? Jotakin kaloja tuossakin pintoo. Ei perkele. Hyvä. Hyvän kokoinen. On hyvän kokoinen. Eikö tuo saman kokoinen ole kuin se mikä tuli huomioon?
sama koko. Kyllä. Näin. Läpi. Ja sillä lapio pyrstää. Kuvasko? Se on alaan. Tässä ei. No nyt tuloo tuossa. Niinku aika jännästi, että se kiertää tässä jotain. Niin. Siinä mennä varmaan se syömäkalat eelle ja muut perässä. Tarvitko haavia? Se on kengän sisässä, se on mukava. Liukkasti menee kengän jalakaan. Onko siihen lapiopyrstöön, mikä oli meillä? On teillä isompi samalla. Tää laittako tämmösen ihan? Tällähän se anto. Antaa se heilläkin. Kestää, että ne tulkoo takaisin. Vähän sitä voidaan sitten miettiä, että katsotaanko se paikka. Voidaan me kohta lähteä sinne. Sinun piettää sille näin. Niin. Käydä kahtoo se paikka. Niin, ja voi päästä sinne mökkiin. Niin. Kyllä. Tää on iltapäivä sydämi sieltä. Niin. Uusia paikkoja. Mä en oo tuo vaan kärki väkisin ja heittää se heiton jälkeen niin sitten ylös. Se on sitten. Niin pitää kerran. Pitää väräyttää veteen heti. Kyllä. Sen minä tiedän kyllä. Tuossa on sitten raatapaa. Joo tähän. Tuossa mä en sivuun. Joo. Siinä on. Kaliikö kätti? Kaliko kättä. Ai niin sieltä. Tämä on vielä karkku. Jumaliuta miten hirmunen haa. Pitäis olla se nylykiä erikseen. Kurjen veneilijä on vähän lirissä kyllä, että taidot on tullut. No niin, nyt tulo. Hyvä. Hyvä. Kala. Ota kala. En tiedä, nyt on tuo purjevene aika pahassa ongelmissa tuossa. Nyt taas voit yrittää käyttää moottorinkin tulille, mutta suosittelisin varmaan laskemaan nuo purjit. Hirvu kolina! Ai hitto, pitäähän nyt joku köli.
Ei, tossakin. Jäätävä paljon hyppyä. Se on huono, kun niin paljon on tota syöttikaloa tuota, niin... Se oma yksinäinen lippa on tuolla seassa. Nyt ei ui kyllä miten. Mä seuraava, niin siinä... Siinä ei päälle, että voi tulla jikipaikka. Selvä. Siispä siirrytään tuohon seuraavalle reimarille. On ne hyville paikoille laittaneet nuo reimarit kyllä aikanaan, kun järjestää ne hirveitä kalasaalit. Miltä näyttää? Ei lasketa kello, kun näyttää vielä. Kaloja vaan, onko nämä... Mitä kaloja nämä sitten suostuu olemaan? Joo. Niin. Siis ihan pörkeitä määriä niitä tavia. Ei niitä nykyään ennen. Ennen semmosia mieriä. Sitähän me yritettiin sitten siihen suurelle järvelle, että kato, siihen saisi sitä tukea, kato niin kuin hynnilänkin, että kaivaavat. Niin, kyllä se... Niin heti nää isänet sanoivat, ei missään nimessä, että vaan taas suojellaan heti. Katsotaan siitä makkarat välinnä, niin minulla on puukko tässä. Noin. Kyllä se on muuten, että saata jo. Katsotaan siitä vissi. Katsotaan vissi, niin saat suoloja. Vissistä tulee suoloja. No kyllä pitää suolakiteitä käydä. Kyllä oli semmoset rampit käsissä. Sä menit vaikka joka ilta. Kyllä. Oli meilläkin Hynilänsaarissa oli kyllä se kettu. Niin, mutta se on ruokinnalla. Kyllä, niin, mutta... Niin, mutta siellä ei ollut niinku, että ne oli ihan, että niitä ei ruokittu ei mitään. Ja sitten ne tuli illalla niille viljapellolle. Niin. Vai. Sä tuosta karttaohjelmaa otat auki tuosta. Tässä. Niin. Minun puhelin on tuolla veneen. Mikä paikka? Tähän tuo palaa. Mitenkä paskuu? Ei, kun tuo tuli härneen meikästä. Niin tuo savu? No ei savu niinkään. No mitä saitat pitkät meikään? No mulla on lyhyet tulla. Katsotaan paskuu. No niin voi jumalauta sitä kuule tuossa. Sitä linnun määrää kuule. Siellä saattu tulla sinisorraparvikin tulla iltalennolla syksynä. Siinä oli 3-400 linnun. Se on ihan hyvin. Siinä on kyllä perketi, kun siinäkin niin Osmajärveltä ja muulta tullut. Niin, ne tuli. Kunnarin Kimmolle
Sallaan terveiset ja kiitos ilmakuivatusta porosta. Lupasin tehdä sille kalakukoon tota. Arvoin muistinko viiä, kun meillä oli semmonen pentutapaaminen. Nyt pitää tehdä se kukko. Laittoi mulla semmonen pieni kylmälaukku ja pikana ja tota jäävitettyjä pulloja sinne. Hävetti suunnattomasti. Minä muistan, kun sinä ala-astella toit. Oliko poron sydäntä? Niin. Olta paas. Silloin ei tein näiden herkkujen päälle ymmärtänyt mitään. En kotona räyställä. Joo. Tänäänkin kevään. Kyllä, kyllä. 20 kiloa tehtiin, niin sinä olet syönyt kaikki. Jos 20 kiloa tota tekee, niin paljon sinä pitää lihoa olla. Tää 20 kiloa meillä oli rihaa, mistä tee. Niin, kyllä, kyllä. Nyt on toinen setti. Ja mono. Ohut mono. Ei, kyllä minä nyt tota niin kesäloman rahoista sijoitan tota itellenikin tota niin ihan tota en, ihan tuommoinen perus tuo. Tuotapa kuule pekootti, niin ruvetaan kahtomaan. Tässä voisi olla kuvia. Joo. Asia kuts. Nyt on lämmin. Nyt on lämmin. Nyt on lämmin. Tuota, nyt on laitettava kyllä sitä 50. Laitettava 50. No, 50 mummoa vähän. No ei, kun tuota, kyllähän se ihan lähivuosina on eessä sekki. Onko? Joo, heti kävi jo kuppasen. Perkele! Ahvenia. Ai oo. Otetaanko jikillekin aurinkorasu? Tää pienen toi jikille. Tuota... Tuolla puolen alaa. Missä? Joo. Mistä tultu? Paljon vettä. 84. 85. Kokeilla tuolla toisella ongella, siinä on pienempi, on perkätin 20 ramon. Noni! Mikä kävi? Oliko ahve vai? Niin tuo solomu jäi aukaisematta. Ei mulla... Voi se aukaista nyt tässä, kun annat tänne. Missä se on se solomu? Se on tuossa siimassa. niin, mutta missä kohdalla se on? Onko sulla tuota vahvuuksilla nuo? On. Joo, ei puhettakaan. Että... Ei täällä ole kuin vetosolomu. Ai se on vetosolomu. En nähnyt kyllä sitäkään äsken tuossa. Kaurispukki lähetti sinulle viesti. Kommentoi jotain kuvaa, mihin minut on meihin. Niin. Hashtag ette saa mitään. Nyt se jäi vittu johonni anturiin. Ei, tästä. Selkeesti vois niinku kalapaikka olla tässäkin. Au. Ai perri. Aika... Otetaan. Vain pari kiloa. Tämä näkyy. Joo. Että nyt sä ymmärrät, että kun pistit kalaa. Niin, kyllä. Niin, että mitä se sitten on, jos sulla on live. Onko live luottaa miten paljon kalliimpi? Tonni kalli. Joo. Rapiat pari tonnia. Tää on saanut tuonne 700 salasaa. Ahven nostettiin jikille.
Mitä? Mitä on täyttävä vielä? Kyllä. Näkyykö se kaiussa mihin? Niin jo, vettä on niin saa. Nyt on! Sitä rupeaa niin luottamaan omiin kykyihinsä entistä enemmän. Onko kala? Nyt on! Monohviili kestää isältä pojalle. Niinhän ne pistää. Vauhtia tulloo selän takkoon, saatana. Onko pohjassa kalo? Muutamat heitot siinä ja... Elikkä takaisin sinne aamuavauspaikalle. Sano sitten kuva heppiä, kun tuota suohaa sammuttuu. Siihen on hyvä päättää mittakuhaa. Thank you.
kylmä tuli. Ei, että mä kalastus vielä loppu. Kuhahasi! Mutta ajattelin, että se oli viimeksi oli kuhakatiskissa, mutta sä olit tuolla viimeksi. Kyllä! Panna pelit pussiin tältä päivältä.